Päivää. Päivää. Sunnuntai-päivä jatkuu Sarkerin kanssa. Tänään on vähän monennäköistä muutakin tuossa välissä. Jos jonkun näköistä, mutta me aletaan tässä touhuilla ja tehdään kaikki mitä tänään ehittää. Nyt ei ole niin paljon virtaa kiittää, väsyttää edellisesti. Katsotaan, jos saataisiin tännekin jotakin aikaiseksi. Kyllä, sitä aina jotta. Pikkusta haukkaa. Kyllä, kyllä. Moneen näköistä on tällekin päivälle. Katsotaan, me ruvetaan touhuun. Termariin pikku reikä. Näänsä ilmaantuu huomattavasti paremmin tuo. Se pääsee vähän hengittelleen tuosta. Pääsee tuota vähän kiertää. Joo, tuommoinen. Onko tää nyt 2,5 millinen taas tulla, niin pikku reikä, ihan hyvä jippo. Tässä ainakin moparin koneessa auttoi kummasti tuon moottori ilmaista. Ei tainnut runnerin kanssa olla mitään ongelmia, se jälkeen tehtiin. Laiteltiin Jariin kanssa tuossa noita flektejä vähän eilen, kun mallailtiin, niin tultiin siihen tulokseen, niin kuin oli tuossa näytettykin eilen, että eihän ne tuu mahtuun täältä. Mutta tuota, tehtiin sitten tämmönen ratkaisu, että otettiin ne tälle puolelle ja nehän istuukin tässä aika mukavasti, että niin kuin olisi tehty siihen, että ne on toisiaan vasten siinä kivasti. Ja tuota, mehän saadaan käännettyä tuo, että ne annas puhaltaa nyt tuonne konehuoneeseen päin, kun kytketään vaan toisinpäin tuo pyörimään nuo sähkömoottorit. Ja nyt olikin tarkoitus ottaa pikku test-pätkää tästä. Jari teki tuohon tuommoiset hyppyjohot, niin nyt mulla on näköjään johon kytketty oikeinpä, että jos mä laitan punaisen, niin se pyörii väärin päällä. Nääkö se on näppään tarkoitus ristiä sitten kytkiä nuo oikeasti, niin nyt se pitäisi olla rämisemättä. Pakkerepa käällä, tuleeko tänne konehuoneen puolelle tulossa? Tulle. No niin, ei rämise, pelaa hyvin, enkä toinen. Toinen flekti. Meillä sujuu nämä hommat nyt, niin saa joku isompi katastrofi tulossa selvästi. Tosiaan pikkusen jouduttiin kikkailemaan noiden flektin kiinnitysten kanssa. Niihinhän olisi ollut tämmöset tuota kiinnitykset tuohon, että nämä olisi tullut niinku tuohon runkoon, mutta tuo on nyt tällä puolella, kun se on niin tiukka tuo sovitus, että ei näiltä niin käytännössä pystynyt oikein käyttämään, koska esimerkiksi täällä niin ei ole sitten kiinnityspisteitä, niin poraattiin näihin runkoihin tuota, pikkusoppelit reijät, niin saatiin niistä kivasti joka nurkasta. Neljällä on aina yksi flekti kiinni, eli 8 pisteessä kiinni. Niin kuin pitää ollakin. Nullahan ei ole sanonut, kuinka 2 tai 3, jos pitää nyt kikkailla. Kokkeilemaan vielä tuo. Ja sitten kokeilemaan toisen. Äskeinhän ainakin toimi toivotunlaisesti. Palataan taas ristiin nuo valmiiksi. Testataan, että se ei rämiisi ja kohdata. Tuleeko kolme kakkuhuolta? Joo, ihan selvästi tuntuu tällä konehuoneen puolella puhallus. No niin. Kaiken Jereen mukaan se pitäisi silloin toimia. Kyllä, toimii. Niin kuin kuuluskin. Sitten se näin. Ainakin voimakkaat puhaltuja. Joo, senpä näkee sitten, että riittääkö siinä jäähdysteho. All right, homma jatkuu. Miksi jo tosta? Onhan ne tullut matkassa. Tuolla on. Löyväkkö nää nyt mulle ne sieltä? Sen näköistä, että Juuso yrittää ehtiä noita jäähdyslinjojen tuolle vaahelaatikolle niitä sovittimia, että ne passaisi ne vaahelaatikon jäähdyttimen putket. Me ollaan täällä toisella hallilla, missä on tuo Roadrunneriin, niin vähän mitoottelemassa tuota konepeltihommaa mittailtiin tuolla. Monennäköisiä mittoja, että saa konepellin tekijälle nuo
blowerin reijälle mitaat, niin että sä tehdään. Nyttekö mitaatti, että minkä kokoinen reikä on ja suurin piirtein mihin kohti se pitäisi sijoittua pellissä, niin tehdään vielä pahavimallia. Käydään sovittaa tuonne sitten Sargerin peltiotulla hyllyllä säilyssä, niin katsotaan vähän miltä se näyttää. Mulla on jotkut pakosarjoja tiivistetty. Sulla on ihan helvetisti romua. Näistähän tekisi vielä toisen Roadrunnerin. Katoppa mitä se Juuso löyti tuolta. Aikaisetko penkoo, niin sehän näyttäisi siltä, että täällä on 4x tilattu. Vaikka kaksi tarvii. No niin, ja se on pitkä. Meinais mennä jo kaivoon, mutta ei mennyt onneksi. Sehän on, siihen soppeli. No, kerran yksi kaveri sanoo, että kun tilaa näitä, niin kannattaa ottaa aina pari jemmaa. Jos sattuu, joskus tarvii, mutta Jari siis sanoo sen. Niin nythän niitä tarvii. Joo, niitä on. Kyllä se monesti noita, kun on, niin ottaa tuplana, niin ne yleensä löytää aina kättä. Harmi, että se ei mennyt nyt sun omaan kättä, kun menee mulle. Joo, mutta tämähän on melkein parempaa. Tää se ei ole hyödyksi. Katsotaanpa nyt, kun meillä on blowerin reikä sovitettä sää, niin me sovitellaan seuraavaksi tuonne Sargerin peltiin, että tuleeko sitä mitään. Joo, vähän sä tuota runnerian maki. Niin. Jari leikkasi tuon pahaavista tuon muotin tuohon. Tuommoinen reikähän siihen tulee. Ei nyt saa koko peltiä kuvaan, kun mä oon täällä tuota telineen päällä, niin vähän hankala kuvaa tässä, mutta niin kuin näkyy, niin kuin se näkyy näissä aina olevan, kun se ei ole ihan keskellä se kone siellä, niin eihän se niin kuin, tää on nyt mitoitettu siis tähän, mihin se tulee osumaan siinä lasikuitupellissä, niin vähän se tulee tolle toispuoleisesti, että vittu, tällä puolella niin säälyy kuskin puolella tämä täysin, mutta tältä puolella lähtee tavaraa melko paljon pois, mitä tuossa tuuman verran lähtee tästä. Tämmönen kyllä vituuttaa, mutta jos se nyt näyttäisi siltä, että kuitenkin sitten valaamis, ettei se niin tympäisi. Aha, se nyt on aika hieno, mikä sitä läpi tulee, mutta että niinkö jossakin vaiheessa sitä aiemmin kuvaattiin tätä, niin tämmösen niinkö, jos haluaa oikein tehdä vimpan päälle, niin tämmönen epäsuhtanne kyllä jää häiritteen jossakin määrin. Tuo on nyt vähän semmoinen asia, että sille ei oikein maha mitään. Ei. Mutta varalta tarkistettiin tämä, että tämä kokoisen reijä se nyt vaatii se, että me saadaan ne kamat siitä mahtuu pihalle. Ja ei tehdä mitään erikoisväestöjä tähän, vaan nimenomaan mennään tällä koko mallilla tässä tuota, niin että tulee tuosta reijästä kuitenkin niin symmetrinen. Kyllä. Joku leikkaa tarkemmin sen blowerille, mutta me ei tee semmoista. Yksinkertainen on kaunista tässä. Onneksi ei tarvitse tähän peltiin kuitenkaan ruveta leikkausta. Onneksi ei tarvitse tehdä. Ei mitään, sehän alkaa olla viikonloppupulukassa. Otetaan pahavimallit helekkariin ja lähetetään sinne Tobeelle Vaasa-seuvulle kuvat tuota piirustukset tuosta. Mitoitukset, että mihin se reikä tulee peltiin, niin pääsee Toppe tekee peli sitten loppuun. Ja eikä siinä. Ensi viikkoa. Hyvää viikonloppua oli. Oli kyllä. Paljon saatiin jää. Mukava viikonloppu. Palataan. Jotenkin tällaisen vissiin tulee tää lista tähän mun runneri. Joo, Juuso rupeaa taas sitä kerrodrunneria ja kaiken maailman romilista. Ei mitään. Semmoset nyt lähtee sitten tuota leikkausmitaat Vaasaa, eli 360 kertaa 800 millinen reikä, pikkusen sivuu konepeltti, 130 milliä konepellin takalaijasta, kuskin puolelta mitattuna, mistä reikä alkaa takaosasta, niin 518 milliä.
Sitten sehän nyt käy sille, että tämä on itse mitattu, niin jos se on sitten sivussa niin rumaan näköinen, niin syyllisettiin, että väsyyksissä. Kyllä me nyt tarkistettiin melko monen kertaan nuo mitat, jospa se sille. Nyt me lähdetään syömään. Siinä se on Juuso Roadrunneri. Tahtoo mennä ylivoiman puolelle tällä kuulessa.